Oikein hyvää huomenta, ihmiset. Tänään meillä on vieraana Adolf Hitler. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Mitä mieltä olette maidon hinnan noususta? Kyllä. Joo, minä synnyin Nigeriassa vuonna 1954. Ehkä. En ole varma. Minä kasvoin sademetsässä ja kasvatin banaaneja kainalossani. Kainaloissa? Niin, niistä oli oikein hyviä banaaneja. Ahaa. Mitä mieltä olette nykyään juutalaisista? Kyllähän tuolla on kaunis sää. Onhan siellä kaunis sää. Leipoisimmeko huomenna pullaa? Paskaa! Anna kahvia! Meillä ei taida nyt olla kahvia, mutta mitä mieltä olette elintarvikkeiden arvonlisäveron laskusta? Kyllä, yllätysesiintymiseni Big Brotherissa oli urani kannalta huono valinta, mutta sainpahan ainakin ilmaiset viinat. Ok. Kävitkö koskaan itse henkilökohtaisesti seuraamassa kaasutuksia? Voi olla. Se voi johtua siitä, että olin tunnettu perhosten keräilijä. Okei. Minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia teillä on? Kaasutin ne hengiltä! Sorry, flashback, jatka vain. Oletteko harmissanne, ettei Viiksistänne tullut muotihittiä? Kyllä, totta kai olen! Oikein isän kädestä. Oletteko tyytyväinen tämän vuoden perunasatoon? No, pidän musteen juomisesta, mutta vastaukseni on, että en ole tyytyväinen. Penis. Ahaa. Mitä mieltä olette Barack Obamasta? Kyllähän tuo vaikuttaa ihmisen elämään. Onko Lazy Town hyvä ohjelma? Joo, mun lempimekko on oranssi. Käytättekö te mekkoja? En käytä, mutta niitä on mukava räplätä silleen. Näin niinku näin, lentää niitä karvoja joka puolelle. Piip, piip. Ahaa. Mitä ajattelet tehdä haastattelun jälkeen? Niin. Joo, meillä alkaakin olla aika lopussa. Kiitoksia näistä mielenkiintoisista vastauksista. Vielä viimeisen kysymyksen haluaisin esittää. Onko helvetissä lämmin? Jos asia on näin, niin... Valitse Pikachun matkaa! Ok. Kiitos Adolf Hitler. Vitun sekopää. Nyt muiden ohjelmien pariin. Kyllä, yllätysesiintymiseni Big Brotherissa oli urani kannalta huono valinta, mutta... Sainpa ainakin ilmasta mistä saa jotakin akkaut. Okei, anteeksi. Oikein. Mutta mitä mieltä olette elintarvikkeiden arvonlisäveron laskusta? Kyllä, yllätysesiintymiseni Big Brotherissa oli urani kannalta huono. Mitä vittua?